Elikkäs ILU 50V. Kaikkihan tietävät, että äidin vatsan muodosta voi päätellä lapsen sukupuolen. Suurin piirtein kaikki Armonkallion asukkaat tiesivät, että meille odotettiin poikaa. Ja niinhän siinä sitten kävikin. Melkoinen mötykkä sieltä tuli. 53 senttiä ja yli 4 kiloa. Oli onnellinen olo. Seuraavassa tarkastellaan hieman, mitä tästä mötykästä sitten kehittyi. Sen verran lyhyeksi jäi Mansen aika, ettei oikein tullut selväksi fanittaako Ilvestä vai Tapparaa, joten piti valita Kärpät. Poika varttui nopeasti, uni ja ruoka maistui, huolia ei ollut. Ensimmäinen sana tuli sujuvasti ulos suusta 8 kuukauden ikäisenä ja se oli tyttö. Kävelemään opittiin 1-vuotissynttäreillä, kuten kuulemma isänsäkin oli tehnyt. Ensimmäinen hoitopaikka löytyi naapurista, mikä oli ilmeisen miellyttävä, koska muutaman kerran kotiin haettaessa naperoa ei ole löytynyt mistään, oli mennyt sohvan taakse piiloon, ettei tarvitsisi lähteä kotiin. Työsuhdeasunto kentän laidalla rupesi tuntumaan ahtaalta, koska lisäväkiä odotettiin ja niin aloitettiin oman kodin rakentaminen nauriskujalle. Talo nousi ripeästi ammattimiesten voimin ja kun ikkunat saatiin asennetuksi, 2,5-vuotias sekatyömies täräytti ilmeisesti kuitenkin vahingossa 1,5-metrisellä laudanpätkällä makuuhuoneen ruudun rikki. Olisiko tuo ollut ensiaskel rakennuksia kohtaan tuntemaansa mielenkiintoa? Koulunkäynti lähti alusta alkaen todella hyvin liikkeelle. Kavereita löytyy helposti omalta kylältä ja seuraavaltakin. Muutaman kanssa pidetään yhteyttä vieläkin. Partion kautta luonto ja siellä pärjääminen tuli itsestään selväksi vaellusten ja leirien välityksellä. Kiinnostus liikuntaa ja urheilua kohtaan oli ilmeinen. Isän kanssa juostiin lentokenttää ympäri ja talvella hiihto oli mieleistä. Tennis alkoi kiinnostaa sitten enemmänkin ja harjoitus teki mestari. Voitto Oulunsalon mestaruuskilpailussa alle 14-vuotiaiden sarjassa. Loppuottelu Harrin kanssa oli todella jännittävä. Yksi piirre alkoi pistää silmään pojassa. Kun kiinnostus syttyy asiaan, paneudutaan sitten kunnolla. Yes. Tästä on hyvänä esimerkkinä kalastus ja myöhemmin pyöräilyt ja pyörien tekniikan tuntemus. Yleensä isät opettavat poikiaan kalastuksen saloihin, mutta meillä kävi päinvastoin. Muutamia sinänsä hienoa kalaretkiä muistellessa saalis tahtoi vain tulla aina samaan haaviin. Ei harmita ainakaan paljon. Jossain vaiheessa nuoruutta täytyy ruveta miettimään, mitä haluaa isona tehdä. Kun kyse on monipuolisesta lahjakkaasta ihmisestä, vaihtoehtoja on tietysti enemmänkin. Aluksi vallalla oli melko pitkään insinöörin ala. En tiedä, oliko arkkitehti tapetilla. Taipumuksia oli kuitenkin selvästi olemassa, ihan vaikka sitten suvun perinteiden vuoksi. Täytyi pitää mieli kireänä, olla tyrkyttämättä omia haaveitaan pojalle, mutta kun ilmoitus aikomuksesta pyrkiä lääkikseen tuli yllättäen, niin riemu revesi. Oli oikeasti onnellinen olo. Auramaalla tieto tiedekuntaan pääsystä otettiin riemuiten vastaan. Äiti ja mummi vuodattivat julkisesti kyyneleitään. Joku oli vähän syrjimmällä nieleskelemässä. Ilmeisesti ensimmäinen kandivaiheen harjoittelupaikka oli hyvinkin osuva, koska pahan där jobbar han fortfarande otti yksi trivas bra. Etelä-Pohjanmaalta sitten löytyi vaivakultakin, syntyivät upeat lapset. Tuli jänis ja koiratkin. Elämä vaikuttaa vakiintuneelta ja seläspiirteiseltä, kuten miehen ikään ehtineeltä voi odottaakin. Tämä perheen elämän seuraaminen on mielenkiintoista ja antoisaa. On ollut suuri ilo saada tutustua heihin alusta saakka, seurata lasten kehittymistä. Tässä Kiiminki on ollut erityisasemassa. Ilman sitä tämä läheisyys ei varmaankaan olisi ollut mahdollista. On leikitty kauppajuttuja ja potkittu palloa, lisätään pelattu 500. Napsautettu sauna päälle, kun perheenisä lähtee pienelle 100 kilsan pyöräilyyn. Kerätty saunan takaa raparperia suosikkiminiään pirakkaa varten. Erityisen sykähdyttäviä ovat olleet 3 sukupolven saunaillat. Jokainen meistä vaikuttaa moneen roolin kautta, veljenä, serkkuna, isänä, kollegana ja ne. Minkälaisten tämä meidän
Minkälainen tämä meidän mötikkä on edellä mainitussa rooleissa? Sitä pitää kysyä asianomaisilta henkilöiltä, mutta minä tiedän minkälainen hän on poikana. Parasta A-luokkaa. Tällaista poikaa on ilo onnitella hänen 50-vuotispäivänään. On taas niin onnellinen olo. Kiitos. Jaha, nyt sä olla siinä ukki ja poika ja kiitos tosi paljon.